keskustaan ja sen jälkeen Ats Purje vauhdissa. Moisander vastassa. Purje kääntää oikealle jalalle ja sieltä pienestä kulmasta tulee laukaus ja sinne kyllä lirahtaa sitten aivan kammottava helposti Niki Mäenpää selän taakse. Ats Purje teki KuPSissa viime kaudella Veikkausliigassa 9 maalia joukkueensa paras maalintekijä. Kurittaa nyt myös sitten Suomea ja olihan tämä nyt aivan järkyttävä lapsus sekä Suomen puolustuksella että Niki Mäenpää. Meinasin sanoa just, että joo, Virro pelaa vastahyökkäyksille paljon, mutta että heille ei kuitenkaan lähde pelaajia mukaan hyökkäykseen. Että siellä oli periaatteessa Tsenjova Purje kahdestaan. Ja Tsenjovkin jäi tuonne taakse. Tsenjov joo, että niinku 5 vastaan 1 tämä tilanne oli ja eihän tuotsa maalinteissä ihan selvä. Niinku Mäenpäällä oli vähän jo ongelmia jalkatorjunnalla siinä Allikun-laukauksessa ja tämä meni turhaan helposti. Eihän tossa ei tämmöisiä tilanteita 2 vastaan 5 ja 0 kulmasta melkein, niin aika arvokkaita maalejahan nämä on tänään, vaikka ei pisteet pelata, niin siinä 0 pelit. Tällä kertaa levittää laitaa vielä Pikille. Pikin keskitys maalille, Purje puskee ja sieltä tulee Viron toinen maali. Ats Purje maalintekijänä ja tämä on jollain tavalla myös hyvin tuttu näky Suomen maajoukkueen peleistä. Keskitys maalin eteen ja siellä on vastustaja hyökkääjä, joka nyökkää pallon verkkoon. Näin tilanne Suomi 0, Viro 2. Aika tyypillinen tilanne ennen maaliin johtanutta keskitystä. Suomen laitapuolustajan ja laitimmaisen alemman keskikentän yhteistyö, välimatkat, ajoitukset, roolijako, vartiointi on niin kuin liian kaukana ja epäselvää ja keskitys oli hyvä, liike oli hyvä, siitä ei mitään pois, viimeistely, suoritus oli hyvä, mutta maali oli halpa joka tapauksessa. Siitä Sumusalon edestä Purje pääsee pallon nikkaamaan maaliin. Mutta niin, ei kun puhuin, niin juuri tämä laitapuolustajan ja se Kuusen keskikentän kolmikko laitapelaajan sen välinen